Nyt lähti. Rosvopaistin tekko. Kuoppaa on lämmitelty ainakin vuorokausi. Mistä tämä saa videoa? Kivet on pohjalla. Otetaan hiilos pois siitä. Ja sen jälkeen ja se haittaa, vaikka sinne vähän sitä hiilosta jääkin, hiekkaa vaan päälle sitten. Kuumat hiilokset pois. Kiviä on pohjalla, jotka on hyvin lämpimiä ja lapiomestari Tomppa hoitaa hommaa. Nyt vaan hiekkaa siihen pikkusen päälle, ettei pala nuo. Noin. Se jähtyy nyt vähän, mutta joo. ei ole niin. Sitten otetaan tuosta lampaanviulut siihen hiekan päälle. Eikö pannaanko me tuo siihen? Se on kuuma. Ei. Kyllä me lapiolla saadaan nostettua ne sieltä. Joo. Siitä vaan lampaanviulut nyt. Onko tällä niinku merkitys? Kato niitä Tämä puoli päälle päin. toisinpäin. Just sillä. Just. Siihen niin. Eli lampaanviulut on ollut tiukassa suolassa. Sen jälkeen sinne on laitettu valkosipulia sisään, pippuria. Eikö vaan? Joo, ja hiekkaa päälle nyt. Kärrästy vähän sanomalehteen ja foliota päälle ja lisää hiekkaa. Saadaan kuoppa kondikseen. Siihen niin ja vielä pikkusen siihen niiden päälle sitä hiekkaa, niin se on hyvä. Yksi lapiollinen siihen toiselle puolelle. Se on hyvä. Nyt hiilos päälle ja poltellaan semmoisia kynsitulia siinä nyt. Kato, ei siinä paljon ole. Sanotaan noin 5 tuntia. Se on siinä. Siitä hiillokset päälle. Lämpöä piisaa. Joku mestari voisi jotakin tehdä toisin, mutta me tehdään nyt näin. Joo, joku voisi tehdä toisin. En tiedä kuka. Sitten ei muuta kuin pikku lapia päälle ja tulimestarilla on tiukka homma, keissi kaljaa ja istua tässä seuraava 5 tuntia vieressä. Niin. On mitäs koille soi? Joo. Sen verran vielä, että saadaan tulet siihen. Niin. Päivä oli muutenkin aivan upea, aurinkopaisto. Käytiin pikku lenkillä tuossa, käytiin Hytkyharju ajamassa. Elämäni paras kokemus kyllä. Tosi upeata maisemaa. Joo. Tai pyörän päällä. Siitäpä sitten. Siitä se lähtee ja 5 tunnin päästä on jatko-osa seuraava. Seurana sitten.